Kysytäänpäs asiantuntijalta, miten asiantuntija näkee ketjuyrittäjyyden. Mikä on ketjuyrittäjyys? No, ketjuyrittäjyys on ihan samanlaista, periaatteessa samasta yrittäjyyttä kuin mikä tahansa yrittäjyys, mutta siinä yritetään siis ketjussa, eli yhteistyöverkostossa. Ja tämmöisiä erilaisia niin kuin yhteistyöverkostoja on erilaisia. Voidaan sanoa, että kaikki on tämmöisiä yhteistyösopimukseen perustuvia verkostoja. Näitä voi olla tämmöisiä jälleenmyyntiverkostoja, edustajaverkostoja, lisenssiointiverkostoja, alihankinta, franchising on yksi verkostomalli, eli verkostosmallketju. Olennaista on tuo, että kun yrittäjä aloittaa ketjuyrittäjänä, niin hän perustaa ihan normaalisti yrityksen, niin kuin kuka tahansa yrittäjä, mutta hän solmii sopimuksen, myös yhteistyösopimuksen sitten toisen yrityksen kanssa. Näitä sopimusmalleja on, niin kuin äsken luettelin, niin erityyppisiä. Ja franchising on varmaan se tutuin ja yleisin malli ja myöskin niin kuin sopimukseltaan kaikkein kattavin malli. Kaikissa tämä yhteistyösopimuksen perusta on se, että siinä on tietynlaisia niin kuin pelisääntöjä siihen, että millä tavalla toimitaan yhteistyössä. Siihen liittyy monesti semmoisia oikeuksia ja velvollisuuksia, muun muassa tavaroiden ja palveluiden myyntiin, asiakaspalveluun, niiden palveluiden tuottamiseen. Siinä on ehtoja siinä, että millä tavalla toimitaan, tehdään yhteistyötä kollegayrittäjien kanssa ja ketjussa kaiken kaikkiaan. Minkälaisia taloudellisia ehtoja siihen liittyy. Tyypillisesti liittyy tämmöisiä yhteistyömaksuja. Näissä yrittäjä saa erinäistä tukea ja ohjausta. Yrittäjän toimintaa seurataan eri tavalla. Kaikissa näissä yhteistyömalleissa on sama, mutta vähän eri tavalla. Franchising-mallissa nämä kaikki ehkä on kaikkein niin laajinta nämä erilaiset toimet ja ohjaustoimet.